Ja oikein mukavaa Mantsa-tuntia jälleen teille kaikille, rakkaat opiskelijat. Tänään Mantsa ykkösessä puhumme siitä, millä tavalla maapallon vyöhykkeisyys käyttäytyy eri vuoden aikoina. Olen piirtänyt tähän taululle näkyviin maapallon radallaan auringon ympäri. Tuolla keskellä komeilee aurinko ja vasemmalla näkyy maapallo radallaan toisena äärivuoden aikana. Olkoon se nyt vaikka sitten pohjoisen pallonpuoliskon kesä. Ja täällä toisessa taulun päädyssä maapallo näkyy radallaan vastakkaisena vuoden aikana, joka on sitten pohjoisen pallonpuoliskon talvi. Tuossa katkoviivalla maapallon ylitse kulkee maan ratataso. Se on se taso, jota pitkin maapallo kiertää aurinkoa. Ja tähän kierrokseenhan meiltä nyt menee sitten yksi vuosi. Jos ajattelemme, että nämä on nämä äärivuoden ajat, kesätilanne ja tuolla vasemmalla talvitilanne, niin ne ovat nimenomaan ääreviä vuoden aikoja, lämpimin ja kylmin. Vastaavasti sitten kesästä talveen siirryttäessä aurinko kiertäisi tätä ratatasoaan pitkin tänne lähelle kameraa. Täällä olisi sitten syksy ja sen jälkeen mennään talveen ja tuonne naapuriluokan puolelle sitten kevääseen. Eli semmoinen vuoden aikainen liike tässä nyt sitten auringon ympäri tapahtuu. No mä olen tähän valmiiksi nyt piirtänyt näkyviin sitten nämä meidän edellisellä luennolla oppimamme kuivuus- ja sadevyöhykkeet ja myöskin pystyvirtaussolut. Ja nyt me havaitsemme, että avaruuden näkökulmasta nämä kuivuus- ja sadevyöhykkeet sijaitsevat vuodenajasta riippumatta aina samalla kohdalla. Mä näytän nyt tässä jälleen tämän pohjoisen pallonpuoliskon talvitilanteen. Päivän tasajan sadevyöhyke, se on aina täällä ratatason kohdalla. Ykköspystyvirtaussolu synnyttää sen ja määrää, missä kohdassa on kakkossolu ja missä on tuo niin sanottu hepoasteiden kuivuusvyöhyke. Polaaririntama jää kakkos- ja kolmossolun rajapinnalle. Mä olen tässä piirroksessani jättänyt tarkoituksella kolmannen solun navanpuoleisen reunan avoimeksi syystä, joka sitten hetken päästä tässä paljastuu. No jos ajatellaan, että te siellä nyt kameran takana olisitte avaruudessa jossain kaukana keikkuvia ufoja ja te katselisitte maapalloa tuolla hajamielisellä otteella silloin, kun on meidän pohjoisten ihmisten talvi. Ja sitten ehkä seuraavan kerran puolen vuoden kuluttua, kun ollaan kesätilanteessa. Hahaa. Niin teistä avaruuden näkökulmasta katsottuna vaikuttaisi siltä, että kuivuus- ja sadevyöhykkeet ovat aina jämptisti samalla paikalla. Me maalaiset kuitenkin tiedämme, että vuoden ajat ovat, tai tunnemme nahoissamme suorastaan, että vuoden ajat on aika lailla erilaisia. Ja se johtuu siitä, että maapallon päivän tasaaja ei olekaan tuo ratatason suuntainen, vaan se on siihen nähden vinossa 23,5 astetta. Ja mä yritän tähän nyt viritellä sen päivän tasaajan. Tuo kulma siis on 23,5 astetta. Mä koitan saada sen mahtumaan tuohon. Jos päivän tasaaja on vinossa, niin silloin myöskin maapallon akseli on vinossa tätä ratatasoa vasten piirrettyyn kohti suoraan nähden. Ja kas kummaa, se on vinossa nyt sen saman verran tietenkin kuin päivän tasaaja. Ja nyt tästä alkaa tästä kuvasta näkyä, että silloin kun on meidän keskikesämme, niin päiväntasaajan sadevyöhyke ei sijoitukaan päiväntasaajalle, vaan se on kipittänyt tänne päiväntasaajan pohjoispuolelle leveyspiirille, jonka suuruus on 23,5. Tuossa kohdassa kulkee pohjoinen kääntöpiiri ja siellä tämä ratataso, eli auringon seniittiasema, tämä kohtisuoran paistamisen vyöhyke käy yhtenä päivänä vuodesta. Ja se on nimeltänsä kesäpäivän seisaus.
Täällä se käy ikään kuin seisattamassa tuo auringon zeniittiasema. Sen jälkeen se lähtee kivittämään sitten kohti eteläistä kääntöpiiriä. Ja kun tarkastelemme tilannetta sitten puolta vuotta myöhemmin, niin silloin ollaan tuolla talvitilanteessa pohjoista pallonpuoliskoa ajatellen. Ja nyt tuo päivän tasaaja on vuodenajasta riippumatta aina avaruudessa vinossa samaan suuntaan. Eli voidaan ajatella, että ikään kuin maapallo olisi saanut ensimmäisessä maailmansodassa osuman ja aina silloin niskat vinossa pääkipeenä ja aina samaan suuntaan avaruudessa. Ja nyt näemme, että ratataso eli päivän tasaajan sadevyöhyke on siirtynyt tänne eteläisen kääntöpiirin alueelle 23,5 astetta päivän tasaajan eteläpuolelle. Ja tämä on aika huomattava matka. 23,5 eteläistä ja pohjoista leveyttä on tämä haarukka, missä päivän tasaajan sadevyöhyke seilaa. Se on yhteensä siis 47 astetta. Yli puolet 90 asteen suuruisesta kulmasta, mitä se tuolla kuljeksii. Tämä asteluku teidän pitäisi muistaa, tämä 23,5, mutta se kaikeksi onneksi on hirmuisen helppo muistaa. Nimittäin 2 plus 3 on 5. Ja tämä nimenomaan silloin, kun maailmaa suunniteltiin, niin varmaan Jumala ajatteli, että Sotungin lukiolaisille pitäisi joku tällainen piece of cake tähän kehittää. Ja 2 plus 3 on 5, eli 23,5 astetta on tämä päivän tasaajan vinous maan ratatasoon nähden. Ja taas, jos ajattelemme, että päivän tasaaja on vinossa, niin silloin myöskin akseli on vinossa ratatasoa vasten piirrettyyn kohti suoraan nähden. Ja tuokin kulma on tietenkin 23,5 astetta. No, me voimme nyt sitten palata näihin kolmansiin pystyvirtaussoluihin, jotka mä tarkoituksella jätin tuolta yläpäästä avoimiksi. Nimittäin tuolla navalla on ympäri vuoden tuollainen kylmyyskeskus. Ja sen takia siellä on pysyvästi se paikka, missä ilmamassat tulevat alaspäin. Mutta nyt tämä päivän tasaajan sadevyöhykkeen siirtyminen pohjois-etelä-suunnassa antaa näille talvisille ilmamassoille aina asianomaisen pallonpuoliskon talvella mahdollisuuden rynniä hyvinkin kauas navalta. Eli tämä napasolu talvisaikaan suurenee. Ja nyt kun katsomme eteläisen pallonpuoliskon tilannetta, niin täällä napasolu on hyvin lyhyt. Se on tosi hoikka, kapea. Eli nämä kylmät etelän tuuloset eivät pääse tuolta navalta kovinkaan kauaksi. No, tämä on siis pohjoisen talvi. Ja tietyllä tavalla voidaan ajatella, että maapallo on ikään kuin pyllistyneenä aurinkoon päin meidän näkökulmastamme. No, etelässä tietysti tavallaan se etelä on siellä pyllyn puolella, tai he kumartavat sitten aurinkoa. Olennaista tässä on nyt se asia, että nämä ykkös- ja kakkossolu pysyvät aina samankokoisina, mutta tämä napasolujen supistuminen ja toisaalta niiden venyminen silloin, kun on asianomaisen pallonpuoliskon talvi, aiheuttavat sen, että esimerkiksi meillä Suomessa on talvella nämä loistavat hiihto-olosuhteet, aurinkoiset, kuivat ilmamassat tulevat tuolta Lapista ja ulottuvat aina tänne Etelä-Suomeenkin saakka. Parhaimmillaan siis itse asiassa säännöllisesti niin Alpeille saakka näitä ryntää, näitä kylmiä ilmamassa. No, kurkataanpa pohjoisen pallonpuoliskon kesätilannetta. Siellä jälleen maapallo komeilee ja nyt
täällä sitten pohjoisen kesällä meidän napasolumme on hyvin hoikkaa poikaa, ihan kaponen. Navalta tulevat kylmät virtaukset pysähtyvät Inarin järvelle. Siellä on heti rajavartijat, että ei seis, älkää tulko tänne meidän kesää pilaamaan. Ja eteläisellä pallonpuoliskolla puolestaan, niin täällä on valtavan kauas etelämantereelta pullistunut napasolu. Aina tuolla kaupungissa Etelä-Afrikassa saattaa tulla lumituiskuja. Siellä se nyt onneksi sitten sulaa suurin piirtein samana päivänä. Ja sehän on siis Välimeren leveyspiireillä. Suurin piirtein yhtä kaukana etelässä kuin mitä Afrikan pohjoisrannikko on pohjoisessa. Eli näin nämä napavirtaukset aina talvisin ryntäävät kauaksi. No kun mietitään sitä, millä tavalla mä selitin tämän asian, niin tässä oli kaksi vaihetta. Mä olin tälle taululle piirtänyt tämän ensin tämän kuvan niin, että mulla oli vain aurinko, maapallot ja siellä nuo kolme pystyvirtaussolua. Sillä tavalla, niin kuin me olimme tähän asti vyöhykkeisyysasioissa oppineet. Kuivuus- ja sadevyöhykkeet siellä ollaan hienosti. Ja kaikki näytti olevan ikään kuin reilassa. Mutta tämän kuvan piirtämisen jälkeen mä piirsin ikään kuin toisen kuvan, vaikka mä nyt täydensinkin tuohon samaan kuvaan ne asiat. Mä täydensin tuon ensimmäisen kuvan vinolla, päivän tasaajalla ja vinolla maapallon akselilla. Ja sen jälkeen alkaa näkyä se, miksi vuodenajat ovat meillä niin kuin kouriin tuntuvasti aivan erilaisia. Ja teidän kannattaisi nyt siellä kotona sitten myöskin tätä asiaa yrittää selittää minun mielestäni juuri tällä tavalla jollekin ihmiselle, jolla tämä nyt ei ole hirveän hyvin hanskassa. Jos pystytte uskottavasti opettamaan toiselle, niin silloin te myöskin itse osaatte sen asian. Mä näytän vielä yhden kuvan, jossa tämä meidän maalaisten näkökulma tulee sitten vielä keskitetysti näkyviin. Tämä on siis nyt sama asia kuin tuossa taululla, mutta nimenomaan meidän maalaisten näkökulmasta. Ja mulla on tässä tämmöinen kalvo. Kalvosulkeisten aika ei tosiaankaan ole mitenkään passee eli ohi, vaan kalvot ovat käyttis tavaraa. Ja mä taidan ottaa tämän pikkasen lähemmäs tuonne, niin se mahtuu paremmin tänne kamerankin kuvaruudulle. Siitä todennäköisesti nyt välittyy ne keskeiset seikat. Täällä kuvausryhmä vielä hieman hivuttautuu lähemmäs tätä tapahtumien keskipistettä, niin kurkataan. Jospa se siitä. Mä olen tähän kaavamaisesti piirtänyt maapallon. Ja tänne maapallolle tällainen ilmastomielessä kiintoisia paikkoja. Päivän tasaaja kulkee keskellä, pohjoinen kääntöpiiri on tuossa ja eteläinen kääntöpiiri täällä. Eteläinen kääntöpiirihän on nimeltänsä Kauriin kääntöpiiri. Sen voisi muistaa siitä, että kauris on niin kaunis, että se ymmärtää pysyä mahdollisimman kaukana Suomesta. Ja pohjoinen on Gravun kääntöpiiri. Tuo vihreä palkki on olevinaan Välimeri. Täällä on Intia, Taka-Intia ja vähän Kiinaa. Tämä hauska läikkä tuolla on sitten Suomi. Täällä on Australia ja täällä eteläinen Afrikka. Ykköspystyvirtaussolu päivän tasainen sadevyöhykkeineen. Tuolla hepoasteiden korkea, hepoasteiden kuivuusvyöhyke ja tämä on polaaririntaman sadevyöhyke. Ja nyt katsomme, mitä täällä tapahtuu näiden vuoden aikojen kuluessa. Navoilla on ympäri vuoden tämä alaspäin ryntäävien ilmamassojen vyöhyke. Ja kun tulee pohjoisen pallonpuoliskon kesä, niin silloin tämä kuumin paikka, eli päivän tasaajan sadevyöhyke, siirtyy niin pohjoiseen kuin mitä se voi. Se tulee tänne pohjoisen kääntöpiirin päälle. Täällä näin. Ja Pasivilpas samaan aikaan.
kuljettaa juhannustarvikkeita laiturille, saa juuri sinne levitettyä punavalkoruudullisen pöytäliinan ja ehkä kuohuviinipullon avattua, niin eikö ala sataa? Sieltä se tulee. Ja tilanne onkin se, että tämä polaaririntaman sadevyöhyke nimenomaan kesällä on täällä Suomen leveyspiireillä. No kun mietitään, mihin perustuu aurinkomatkojen tai Tjäreborgin menestys, niin se perustuu sitten siihen, että samaan aikaan Välimerelle siirtyy tämä hepoasteiden kuivuusvyöhyke. Siellä on takuuvarmat kelit beachillä. No kun minä vien juhannuksena laiturille tavaraa, niin eteläisellä pallonpuoliskolla puolestaan tämän Välimeren seudulla olevan porukan, eli Australian eteläosien ja Afrikan eteläosien riesana onkin polaaririntaman sadevyöhyke. Siellä on vähän erilaiset ne tunnelmat silloin, kun meillä on juhannus. No nyt alkaa sitten, jaa, katsotaanpa vielä yksi asia tähän liittyen. Kun meillä sataa, niin havaitsemme myös, että täällä pohjoisessa savannivyöhykkeessä, Intiassakin ja Taka-Intiassa, siellä on sadekausi myös. Eli suvi, sade, savanni, Suomi. Kaikki alkaa S:llä. Sadekausi tulee siis suvena eli kesällä. No niin, seuraavaksi alkaa tulla sitten tuo pohjoisen pallonpuoliskon talvi. Ja silloin päivän tasaajan sadevyöhyke siirtyy eteläiselle kääntöpiirille, kas näin. Ja nyt havaitsemme, että meillä tosiaan Sotungin urheilupuistossa mennään pitkin joustavin potkuin tuolla hyvin voidelluilla suksilla. Ja samaan aikaan Välimeren riesana on ne meitä kesällä koetelleet sateet. Se on ihan oikein niille, eikö totta? Ja sitten taas, kun katsomme, mitä savannilla pohjoisella pallonpuoliskolla tapahtuu, niin siellä on nyt sitten kuivakausi talvella. Ja sehän oli juuri se kausi, jolloin monsuunimetsät myöskin niin karistavat lehteensä. No taas, kun on keskitalvi, me menemme jouluna peittojen alle lämpimään ja kynttilät palamaan pakkasta 30 astetta. Niin eikö mitä, tuolla eteläisellä Välimeren ilmastovyöhykkeellä valmistaudutaan riehakkaaseen rantajuhlaan. Siellä viritellään punavalkoruudullisia pöytäliinoja. Jouluna. Väärin kamalaa. Ja näin. Vaikka avaruudessa nämä pysyvät aina samalla paikalla, nämä pystyvirtaussolut, niin meidän maalaisten arkikokemus kertoo, että kyllä vuodenajat ovat hyvin erilaisia. No me voidaan ajatella sillä tavalla tätä juttua, että nämä pystyvirtaussolut ovat tuolla tosiaankin avaruudessa ja maapallo ikään kuin huseeraa näiden oman ilmakehänsä sisällä tietyllä tavalla tämmöisenä itsenäisenä olentona. Se on siellä aina niskat vinossa samaan suuntaan ja kiertää sitä aurinkoa ressukka. Pystyvirtaussolut ottaa ihan lunkisti ja pysyy paikallaan ja maapallo kiertää ja vuoden ajat sitten oireilevat näistä kahdesta asiasta johtuvalla tavallaan. Tämmöisenkin kalvoparin te voisitte kotona tehdä ihan hyvin vaikka leivin paperista ja tutkia sitä, että miten nämä oikein liikkuu. Varmasti isoäiti on aivan hillittömän riemuissaan siitä.